Joo! Moro! What the fuck? Vähän turhan pitkiä näitä viestit. Alright boys, here we go. Tervetuloa Klusmun Crib. Gaming Crib. Joo hei, mulla on mun headsetin mikki käytössä. Mun on pakko käyttää tätä, koska ei toi ylety toi kunnon mikki. Joten bear with me, thank you. Mulla on täällä package. Mulla on humongous package. Ei tää... No niin, nyt voidaan unboxaa tää yhdessä. Mitä tää tapahtuu? Täällä on Bansku Klusmun setupin makeover live. Tiedättekö mitä? Mä voisin ottaa ton kasvin tosta nyt siksi aikaa alas, koska toi on vähän kieltämättä kyllä tiellä. Tää lähtee roikkumaankin muualle pois tieltä. Joudutte nyt kestämään tän mikin kanssa. Mä nyt seison tässä ja luen chattia hetken aikaa. Siis mä en tiedä miksi ne on pakannut sen tämmöseen. Tää on vaan tämmönen iso möhkylä. Helvetin iso möhkylä. Mua ahdistaa, kun mä en tiedä, näyks mä kamerassa. Kyllä mä ihan hyvin näen. No niin, ollaan tässä. Tässä on unboxing station. Kunnon Tyler vaan. Onko se tullut porkkana kun valaistus? Mitä? Ei kai tän niin pahalta näytä. Mulla on täällä vaan tämmönen... Voidaan me tän laittaa vähän kirkkaammatkin valot. Koska hei. Ei oo mies eikä mikään, jos ei oo älykotivaloja. Tää on kyllä paljon kotosampi tää meidän kämppä, kun laittaa lämpimät valot. Mitä vittua nyt tapahtuu? Oho. No Mara! Harvi tuli ihmettelemään, että mikä saakelin möykky tohon on ilmestynyt. Alrighty, let's start! Let's get down to business! Eli katsotaan mitä paskaa mä oon tilannut Kiinasta. Mutta hei, mä tein myös hyvän työn. Siinä oston yhteydessä pystyit plänttäämään puun. Ja mä plänttäsin yhden puun. Joten mä oon nyt kuitannut mun hiilijalanjälkeni tällä Kiinan tilauksella. Skip. Oh, mikä haju tuli. Holy shit! Onks joku pierassa tää vittu pussi? Tästä olikin joku ihan eri tilaus. Älkää puhukaan noista cable managementista, mitä se on, work in progress. Dodi, mitä sieltä saa? Okei. No lähdetään tästä liikkeelle, okei? Täältä paketista siis tulee ihan niinku normaali everyday arki juttu, eli jumalauta vittu sormi! Tää on vaan tämmönen koristejuttu, mikä mä laitan johonkin. Jee. Aloitetaan tästä. Ei vittu, kuinka näin pieni! Mä tilasin ison! Oh my god! No niin, ja ensimmäinen pettymys. Oh my god! Eihän mä tämmösellä hiirimatolla tee vittu mitään. Siis tää on maailman pienin hiirimatto, tää ei oo mitään verrattuna tähän mun nykyiseen. Ei vittu, ei tää oo edes puolta tästä. No niin, no ensimmäinen pettymys, katsotaan mitä muuta. Mitäs muuta täältä tulee? No niin, nyt alkaa tapahtua. Niin se mitä me siis ylipäätään tässä livessä tehdään on, että toi seinä. Te näette Lotan puolella, Lotalla on kaikkein hienoa tuolla. Mulla ei oo mitään. Niin mä tilasin semmoista vitun lehti taikka köynnös seinää. Semmonen laattoja. Niin me laitetaan ne nyt mun seinälle. Mulla on visio tässä, mä voin näyttää teille kuvan mikä mun visio on. Rasi heitti kommentil Huke Vitosen, nice! Kiitos Rasi 5 giftisubista. Tää on meidän visio. The Vision. Eli toi lehtiseinä, tommonen niinkon lehtijuttu. Joo, tämmönen tulee ehdottomasti 100%. Ei me mikään ei missään nimessä mene pieleen tässä. Noniin, siinä on meidän visio. Täällä on tää vittua, mihin tää on pakattu? Tää on pakattu johonkin vitun kokaiiniin. Tää on tämmönen ihan jauhoa täynnä tää koko... mikä pöllähdys siitä tuli. Ne on käyttänyt uudelleen jotain vitu kuriiripussia tässä. Okei joo, tää on nyt tämmöisessä valkoisessa pölyssä tää koko köynnös. Mä siis ostin tämmösiä niinku extra köynnöksiä vielä siihen, mitä mä voin laittaa siihen sit ympäriinsä. Näköjään jauhojengi moment, no niin. Mitä nämä on? Tää menee vaan pelottavammaksi koko aika tää. Nää on nyt niitä paneeleita. Kuin on näin pieni? Ei tää tuu ikinä riittämään.
Nää on nyt niitä lehtipaneja. Mä luin taas paljon isompia. Tää on... Mä saan se 1/4 tuon keskellä mun valkoista seinää. Kyllä mä laskin. Mulla pitäisi olla 2,5 metriä kertaa 3 metriä. Tän pitäisi olla calculated. Sitten... Motherfucking Totoro. Totoro. Yllättävän hyvä laatuinen. Tää maksaa joku 3 €. Se voi olla meidän maskotti tän live. Täällä on Lotan hiirimatto. Wow, tää kiiltää. Tää printti on kyllä joku ihan 420p, mut... Whatever. Aika siisti. Tää on sentään oikee kokonen! Verrakkaa tätä mitä mä sain. Kattokaa näiden kokoa. Tässä on tää Lotan. Tässä on tää mun. Tää on ihan pieni rätti! Täällä on tämmönen. Lisää tämmöstä sisustuskrääsää. Tämähän on siis sisustuslive. Wow! Super realistic tree. Wow. Ihan hieno. Tämmönen kukka. Wow! Mut hei. Kaikille, jotka sanoivat, että mä tuhoan ympäristöön, mä plänttäsin yhden puun. Ennen kuin mä maksoin mitä, mä plänttäsin puun. Todiin! Mitä vittua? Mä tilasin 10 metriä, pieniä ledivaloja. Pieni ledivalonauha, 10 metriä. Voiko joku sanoa, millä saatanalla me saadaan tästä 10 metriä? Mikä maan metrin tää on mitattu? No, you never know, you never know. Noin kun tosta purkaa, niin se voi ollakin 10 metriä. Lisää tämmöstä köynnöstä. Mä en tiedä miksi tästä tuli tämmönen oksa. No, mä kato, mulla on nippusiteitä ja kaikki tommoista teippiä ja muuta, niin mä leikkelen. Oho, no niin. Tässä nähdään miten kohta käy. Vittu kun mä laitan nää tohon seinälle, mä herään huomenna aamulla, on kaikki tossa lattialla. Stop! Täällä on muuten lisää lehtiä vielä. Täällä on one bag of leaves. Eikä siinä vielä kaikki. Itse asiassa nyt alkaa olemaan aika lailla kaikki. Joo, siinä oli kaikki. Mä en tiedä yhtään mikä toi on, mutta katsotaan. Mikä vittu warning? Mikä vittu tää voi olla? Keep away from small children. Mitä mä oon tilannut? Niin tää on se peitto, mut miten peitto? No okei, täällä peitolla ei peitellä lapsia, onneksi meillä semmosia on. Jos olisi pieniä lapsia, niin voi harmi. Tätä peittoa ei saa käyttää niin. Voi perse! Siis tää on kyllä pakattu johonkin... Tää näyttää maailman epälaadukkaimmalta peitolta. Tää on, jos toi Lotan hiirimatto oli 420p, niin tää on 120p. Holy fuck, tää on maailman ohuin peitto. Ei tätä voi peitoks kutsua. Tässä kamerassa nyt ei näe, mutta mun sormi näkyy tässä suurin piirtein läpi. Ei tää on mikään peitto, tää on tiskirätti. Ei vittu, tää on paskalaatunen. What the fuck? Tässä kamerassa näyttää ihan hyvältä, mutta niinku, sehän on kyllä jo pohjanoteraus. No joo, tää maksoi 3 €, niin en mä ihan hirveä pettynyt voi olla. Mut hei, nyt on totuuden hetki, me avataan nää lehtiseinät. Tää live voi mennä ihan vituiksi, jos noi on ihan paskalaatuisia. Mut siis joo, musta tuli tänään niinkun suomalainen mies certified. Mä kävin ostaa elämäni ensimmäisen vasan. The installation may begin. No niin, voidaan ottaa varmaan tää visio tästä pois, koska mun seinä tulee näyttää kohta aivan täysin samalta. Mä en itse asiassa oo yhtään... Tää muuten on betoniseinä. Niin. Aivan. Tämähän on tän talon ulkoseinä. Iskuporalla. Ei mulla oo mitään iskuporaa täällä. Vittu mä en omistanut edes vasaraa ennen tätä iltaa. Noniin. No nyt, ennen kuin edes mietitään tuota seinälle laittamista, niin nyt on tärkein hetki. Miltä nämä näyttää? Mikä on tämän laatu, mitä minä olen laittamassa seinälle metrikaupalla? Okei, no joo. No itse asiassa ei ois paha. Not bad. Joo, hei. Kun on noin pieni, ei mulla ole mitenkään tarpeeksi. Kato nyt tätä. Tota on yksi farssi. No saa nähdä millainen. Kyllä mä nyt jonkun näköinen. Ei me koko seinää tulla saamaan, mut... Katsotaan kuinka käy. Flossaa. En mä viitti vielä, Sitten jos mä saatan valmiiksi ja tästä tulee hyvä, niin voidaan flossaa.
Onko tuo bonsai-aito? On. Mitä kautta istutit puun? Siis siinä kun mä menin ostoskorista maksuun, niin siinä maksun yhteydessä se sivusto kysyi, että haluatko, mitä se nyt maksoi, joku parikymmentä senttiä maksoi istuttaa puu. Mä olin no tämmönen rikas Mr. Good Guy kun mä oon, niin kyllä mun 25 senttiä löytyy heittää puu istuttamiseen. Wow! Sade! Miten niin mut skämmätti? Ei voitu skämmää. Voi vittu Sane, pitääkö mun nyt ruveta flossaamaan tässä? Wow! Tää kiinnityssysteemi on kyllä ihan hanurista, ei enää pysy kunnolla, mutta... Kasataan se tässä lattialla. Tänään rakennamme lehtiseinän. Hei joo, tästä tulee hyvä. Ei tätä oo tarpeeksi, ei sit vittu tekemälläkään, ei tätä oo niinku yhtään tarpeeksi. Mä oon käyttänyt jo puolet! Ei mitään vittua, miten mä oon laskenut tän vittu? Math ain't mathing, what? Eihän tätä nyt oo vittu alkuunsakaan. Tätä on sekin pariton määrä. Tässä on kaikki mitä mulla on. Voi vittu. No eihän tää nyt ollut millään tasolla vörtti. Miten vitussa mä oon tän laskenut? Tää nyt oli ihan juosteessa kustu. Ei anneta sen nyt häiritä, katsotaan mitä tästä tulee. Tää voi olla itse asiassa ihan hienokin näin, että se ei oo koko seinän kokoinen, että semmonen pieni elementti vaan. 25 senttiä kertaa 9. On se nyt vitusti enemmän kuin tämä. Niin paitsi, että mä en oo ajatellut, että se vitun keskiosa pitää täyttää. Olisahan mulla tarpeeksi semmosessa L-muodossa, mut vittu kun mä en oo täyttänyt sitä keskiosaa. Vittu ois pitänyt olla hereillä matikan tunneilla, voi... Tää voi olla ihan tyylikäs, semmonen pieni lehti plänttäys tossa keskellä seinää. Voi näyttää ihan fiksulta ja hauskalta ja kivalta ja hienolta. Ettei tuu tämmösiä ongelmia. Mä oon aina sanonut, että... Voi vittu. Mä oon aina sanonut, että ei niillä... Siis mä en oo mitään niillä matikan opeilla elämässä niitä ei... Mitäs mä vaan sijoittaisin näitä sillä satunnaisesti sinne tänne? Niinkö tohon vaikka yksi ja... Toinen vaikka tonne. Tai jos mä tekisin niistä joku Minecraft... joku Minecraft-kuvia, joku creepy naama tohon. Mä en enää ikinä avaa sitä mun visiokuvaa. Noniin. Wow! Koko seinän kokoinen plant walli tulossa. Mä hypetin tätä töissäkin ihan vitosti, että mulla tuli semmonen koko seinän kokoinen. Eiks näytä koko seinän kokoisella? Voi viineri. Tää voi olla. Eikö? Ette nyt sano, miten niin ei ole. Onhan mulla näitä semmosia... Wow! Looking so fresh! Wow! Oh my god! I need to show my international audience what I was trying to make. This is what I wanted. I thought I have this in the postal package today. I got a message. Yo, your shipment is here. And I was like, yeah, fuck yeah, I'm gonna make a whole wall full of plants. So, yeah, this is what I was planning to do, and this is what I got. Woohoo! Okei, äijät, mä nousen nyt pöydälle. Tässä näin Googlelle stockfoto. Rakennusman. Tässä on nyt tämmösiä huonekalunaula. Tämmösiä mustia pieniä nauloja, mikä ei tee mitään hirveitä kraateria tohon seinään. Kivipora. Mulla on mitään vitun kiviporia tähän hätään tohon. No Pekka, kun mä mietin sitä, että mä laittaisin sen taulun ja sen taulun ympärillä näitä kasveja. Onko se parempi idea? Taulu ja rehut. Mä käyn nyt hakemaan sen taulun, te näette. Tää on ihan hieno. Me ollaan ite leikattu jokainen näistä kuvista ja laitettu se tähän. Ja tää on ihan hyvän kokoinenkin, mut mä en oo vaan uskaltanut laittaa tuohon seinältä. Tuossa nyt heijastuu toi LED-valo, mut tää on siis täynnä manga-paneeleita. Meinaatteko, että tää vois laittaa tohon seinälle ja sitten tähän rehuja ympärille? Mut kun tää on tosi painava loppujen lopuksi. Täällä on 2 paikkaa nauloille. Mä en oo ikinä ollut tämmönen vittu mikään remonttireiska, okei? Mä olin melkein täydellinen puukäsityöoppilas. Hyvin kyllä menee. Kyllä tää tästä puto. Mä nyt testaan, että miten ne naulat pitäis sitä siinä. Nää on kyllä ihan vitun köykäisiä nauloja. Joo, tämmösiä tulee tohon. Maailman säälittävin naula! Käykö tässä nyt niin, että jos mä hakkaan tähän tän naulan, se tekee tohon beton, niin se murentaa siihen reijän ja se naula vaan tippuu sieltä pois.
Koska mitä vitun tarttumapintaa täällä nyt olisi? Ei mitään. No ihan sama syteen tai saveen. Mistä mä tiedän mihin kohtaan tähän seinään mä lyön nämä naulat, että taulu menee siellä oikein. Ellei mä lyö, sillä mä laitan tuon taulun kohdille ja mä lyön tuosta taulun läpi sitä naulaa. Ei minä tiedä vittu, ei minä oo mikään remonttimies. Laita se vaan random. Ai on! Ai niin! Ai saatana, minkä päällä mä astuin? Classic. 3 tähteä, mä en tiedä miksi siellä on 3 tähteä mistä, 10 vai 5. No, ei se ehkä oo markkinoiden paras mittanauha, mutta vittu se on mittanauha. Päree! Eli näitten etäisyys toisistaan on 49 ja 25%. 49,5 on pidikkeiden välimatka, eli 64,5 tarvitaan ainakin korkeutta. I'm braining, I'm mathing! Eli jos pidike on tossa, niin taulu alareuna on tässä. Ei vittu, mä tekis mieli lyödä sitä reikä tohon nyt. Se olisi jossain tässä olisi varmaan optimaalinen. Paljonkohan tossa on tilaa? Trust the process. No tossa on. I'm fucking trying. Ehkä saan poikees. Ehkä saan poikees, ne ei mene siihen. Eli tähän seinään yksinkertaisesti ei tuu mitään. Noniin, hyvä. Lotta, me muutetaan täältä pois. Vittu, mä ostin vasaran tätä liveä varten, perkele. No, tää nyt on ihan täys farssi, mun se näyttää yhtä paskalta, kun se näytti 1,5 tuntia sitten, ja mulla ei oo mitään muuta kuin liian pieni hiirimatto, vasara ja vitutus jäi käteen. That's it. Ei se auta, kun päättää tämä tämänpäiväinen live karvaaseen pettymykseen. Ja niin, seuraavana aamuna. Tänään! Tämä vitun taulu! On tuossa seinällä! Let's fucking go! Mä oon ihan prepared nyt. Mulla on värkit. Mä kävin tänään kaupassa taas. Nyt on jumalauta tauluteippiä ja on vittu koukkuja. Jos ei näillä tule hyvä, niin ei sitten millään. Nyt se taulu menee seinälle. Ja se pysyy siinä. Tervetuloa vaan kaikille seuraamaan uskomatonta Klusmu vastaan taulu osa 2. Se on ihan kohta tossa. No, laitetaan tämä nyt paikalle ja katsotaan sit noita lehtiä, että mitä niille tehdään. Tiedätkö mitä? Mä speedrunaan tän nyt tähän. Mä en edes mittaa tai kato, mä vaan laitan sen. Noni, joo, fuck it. Mä en suunnittele, se menee vaan vituiksi, jos mä rupeen miettimään asiaa liikaa. No tehdään sillä mä laitan 4 näitä teippejä. Nää teipit pystyy kannattelemaan 5 kiloa. Ei tää taulu nyt 5 kiloa paina. Let's craft. Ei tule ryminällä alas. Ei tää voi 5 kiloa painaa tää taulu. En oo punninnut, mut ei voi olla niin painava. Mä ostin tämmöstä ohutta teippiä, koska tämähän on ihan täydellinen matchi tähän. Tähän 1 suikale. Nice. Alemmas toinen, niin se pysyy varmasti paikallaan. Vituiks tää tulee menee? Kuka laittoi vittu? Hyvä tulee, kun sen tekee itse. Minä teen. Mä koitan laittaa nää about samalle tasolle tälleen silmämääräisesti. Mulla on kuitenkin aika hyvä näkö ja Luotan tohon arvioon. mä oon Immortal kuitenkin Valorantissa, niin sit vielä 4. Sit vielä 4 pala. Tohon vaan, hyvä tulee kun se vaan laittaa. Ei mieti liikaa, pistää sen vaan. Toi taulu tulee smokee sut 100-0. Haistakaa paskaa. Tää taulu tulee mun seinälle koristamaan sitä loppuelämäksi. Mä laitan nää tarrat tähän jo valmiiksi kiinni toisiinsa. Sit mä vaan liimaan sen tohon seinään. Yritti vipustaa taulua seinälle, koska hän halusi taulun olevan täydellisesti suorassa, mutta se oli aina vähän käänteellään. Olipas hauska! Tää pitää saada kerralla nyt oikein. Jos mä otan noi tarrat tästä pois ja mä liimaan tän paikalleen, niin mä en enää sitä voi uudestaan ottaa irti, koska tuo tapetti repee. Eli tää on one shot. Mä en oo vielä ottanut noita, mä vähän koitan kaavailla tätä. Ei mulla mitään vitun vatupasseja, mulla on vittu silmät päässä. Te saatte sieltä chatissa sanoa, että menee suoraan. Mun silmien mukaan tää olisi nyt suorassa. Laita johonkin vaan, toi on ihan hyvä asenne, mä pistän sen vaan nyt. Se menee nyt paikalleen. Vittu sehän on ihan vitun vinos, oh fuck. Nyt se näyttää hyvältä. Tohon nyt menee. Pysyisikö tää? Voitko pysyä, please? Paina tätä nyt niin perkeleesti. Pakko ottaa liimapinta kiinni. Voila!
Vittu, sehän on hieno. Ja se on vielä suorassakin. Joo! Jumalauta, kyllä se Klusmu osaa. Mikä 20 Donate? Mitä? Kuka laitto? Missä? Mä en kuule mitään. Missä mun alertit on? 20. Missä on Dono? Kuka laittoo? Kuka sinä olet? Se taitaa olla niin sanotusti hänes. Siinä on nyt kehykset paskana ja... No, aina ei voi voittaa. Mitähän vittua tässä nyt sit tekis? Joo, se on paskana se. Voi vittu. Uusia kehyksiähän tää huutelis. Taulu 2, Klusmu vittu 0. Sampo, minä kävin hakemassa Prismasta taulun kiinnitysteippiä, minkä pitäisi kestää vittu 5 kiloa. Tää painaa ehkä 3. No, se oli niitten kehyksien menoa se. Vittu, romukoppa, no niin. Ei tässä vielä kaikki! Ostin jumalauta koukkuja! No toi taulu voidaan unohtaa, tuo taulu mä poltan jossain nyt oikeesti. Let's see the fucking instructions. Ei luetakaan ohjeita, koska jos mä olisin lukenut ohjeet, niin se taulu olisi tossa seinällä. No niin! Tää on teippien vika, ei ollut käyttäjän vika, tää oli teippien syytä. No niin, laitetaan nämä lehdet tuohon seinälle sitten. Tässä ei kauaa pitänyt mennä, mutta tää nyt meni taas tämmöiseksi perkeleen säätämiseksi. No, mä nyt laitan noi lehdet tohon seinään ja se on sillä hyvä. Ui perkele, mä menin purkamaan tämänkin, kun mä ajattelin, mä laitan tätä taulun ympärille ja mä revein tätä niin kovalla voimalla, että tästä lähtee näitä lehtiäkin, näitä lentelee täällä joka paikassa. No, tohon tulee tämmönen Artsy-lehtiblokki nyt tohon seinälle. No niin tommosia huonekalukiinnityskoukkuja, niin nää lehdet nyt ei vittu paljoa paina, niin jos noi tulee alas, niin sit tohon seinälle ei tule enää ikinä mitään, se on valkoinen seinä. Siellä ohjeessa sanottiin, että sen teipin pitäisi jämähtää siihen seinään puoli tuntia ennen kuin siihen ripustaa mitään, mutta sen on ihan vitun bullshit, ei mulla puolta tuntia aikaa odotella. Hei kato, Kisu! Kisu tuli kattelee. Hello! Nyt tulee se mitä mä oon töissä hypennyt, se koko seinän kokoinen lehtiseinä niin kuin näkyy, tässä on kaikki laatat mitä mä tilasin, niin tästähän saadaan koko seinä hyvin helposti tehty, eikös vaan? Moment of motherfucking truth. Klusmu versus lehtilaatikko. Sitten tulee tämmönen yksi Minecraft-blokki. Kyllähän se ihan kivalta näyttää. Siihen tulee vielä kukkia ja muuta semmoista pientä rekvisiittaa, niin... Tämähän näyttää ihan nätiltä tässä. Ei tää oo yhtään se hullumpi. Eikö se nyt näytä ihan kivalta? Mitä mä nyt teidän mielipiteitä kysyn, kun on kuitenkin vääriä? Hyvältä se näyttää, Klusmu. Anna mennä. Mites mä saisin noin nyt suoraan laitettua? Mä katson sen oikein korkeuden nyt ja mä käytän suuntaviivana käytän taulun kehystä hyväkseni. Et mä saan ne koukut varmasti samalle linjalle, niin mä käytän tätä apuna. Tiedättekö mitä se vaatii? Se vaatii sitä, että mä menen tohon pöydälle. Jos toi pöytä hajoaa, sit on kyllä oikeesti. Sit saa riittää. Sit saa riittää oikeesti. Mä lopetan kaiken, jos tää pöytä nyt hajoaa. Mä en tiedä kuinka paljon tää kestää painoa. Tässä on mun kone ja näytöt kuitenkin jo. Tää tulee nyt tähän. Ei vittu, näihin koukkuihin pitää laittaa ite nää tarrat. Hei, ette nyt kato mun peffaa, se ei oo tässä nyt se juttu. Clean surface with rubbing alcohol. Mulla on kossua tuolla pakkasessa. Ei mulla muuta alkoholia täältä nyt löydy. Remove black backliner, apply strip to wall. Miten mä nyt saan tän... Olisiko mulla lyijykönen, mä voisin piirtää viivan tähän, että mihin kohtiin ne tulee. Mä otan nyt lyijykönen, mä teen merkkejä tohon. Oh my god. Ette kato mun persettä! Eikös tapettia voi pyyhekumilla kummittaa? Vittu. Tää on aika suorassa nyt, eikö oo? Se on suorassa nyt, mä sanon. Hyvä tulee. Siinä mulla on nyt merkit. Ja ne menee kutakuinkin suoraan. Pysyyköhän tää yhtä hyvin seinällä kuin taulu? Hei!
Mikä vitun taulu? Mistä te puhutte? Niin montako koukkoa tohon lehtiseinään tarvitsee? Monta merkkiä mä teen tohon? No menee ihan vinoon noi vitun merkit. Ei oo vinoa. Se näyttää teille vinolta, koska tää on koko kameraa vinossa. No niin, mä laitan nää tarrat tähän nyt. Okei, 30 sekuntia tarraa pitää painaa, 30 sekuntia koukkua. Ja tunti pitää odottaa ennen kuin siihen saa ripustaa. Älä lopeta heiluttamasta kyllä. Lopettakaa, please. Mitä me tehdään tunti? Ei mulla kyllä ole aikaa odottaa tuntia, mä käytän tätä heti. Mä laitan se heti tohon roikkumaan. Noniin, 1, 2, 3, 4. Varmaan 30. Okei, 1, 2, 15. Ai niin, vittu sitä pitää painaa. 21, 22, 23, 24, 25, 30. Alright. Tän jälkeen vielä 1. Kun tää 1 tarraa näin paljon paskempi kuin nää muut. Tää repsottaa jo nyt. Voinko maalaa nakukuvan? Et voi. No tähän tulee nyt 4 koukkua. Jos ne lehdet niillä pysy, niin ei sitten vittu millään. En heiluta persettä, menkää nyt sieltä. Ois pitänyt lopettaa tää live siihen, kun tuo taulu rysähti alas. Oi vittu kana. Mitä kanakin vaildaa siellä? Voiks söpöpoika ottaa noi housut jo pois? Ei vittu. Jos seuraa, otatko toisen sukan pois? No sämpylä tämän kerran. Kiitos followista. Paljon pitää donaatteet punneruksiin mikki päällä. Sitten kun en mä jaksa tehdä ehkä 3 punnerusta. Tai tulee nyt päällekkäin tän nykyisen biisin kauan, kun en mä saa tätä pausella. No niin. Ja kontentti sen kun paranee. No niin, ne on nyt paikalla. Voi vittu! On ne nyt melkein. Se on ihan muutaman millin heittoja sinne tänne. Ei se sinne lehtisensä näy missään. Klusmu laita tää. Mitä siellä nyt taas? Joo, en laita. En laita. Vittu 18 Sport Music, sitäkö te nyt haluutte? Tervetuloa, arvon katsojat. Tänään asennamme taulun. Voi juma. Takas pöydälle siitä. Mä rikon nyt 4. seinä. Mitäs nyt teette? Nyt mä katonkin teitä. Äläkä vain enää. Väki sua. Ota sun paita pois. Te ootte mun lempikontsaa. Takas pöydälle siitä herkkupyssy. Hei, mene sä pöydälle, mä katon tällä kertaa. Anna mä katon sua. Mua vähän jännittää. Ekat treffit. Noniin. Me voidaan olla tässä koko tunti. Kun on vitun koukut. Siihen jotain herkkää. Odottakaa siinä, mulla on teille yllätys. Osaatteko arvaa mitä täältä löytyy? Muna.
Fuck you! No niin. Tää lähti nyt vähän sivuraiteille, tästä tuli sidequesti. No niin. Eiköhän se nyt pysy siinä, mä en jaksa pitkiä tätä liveä enempää. Tää ei paljoo paina, mä luotan näihin perkeleen koukkuihin. Ei lähtenytkään, joku siitä lähti. Wow, what the fuck? Ei se mennytkään kuin ehkä 5 työtuntia saa tommonen vitun läjä paskaa tuohon seinälle. Mut ei siinä vielä kaikki, mulla on näitä extra katoa. Ei oo rahasta kiinni, mulla on näitä extra lehtiä mitä voi laittaa tuohon roikkumaan. Mulle mistä ostit noin, niin voin kans tehdä 2,5 metriä x 2,5 metriä lehtiseinän. Vittu. Siis tiedättekö miksi näyttää vinoksi? Koska te ootte vinossa, mä näen täältä asti toi kamera on vinossa. Vedäkää tohon näyttöön. Toi näyttö on suorassa ja niin on toi lehtiseinäkin. Kato, kun vähän laittaa tämmöstä extra köynnöstä vielä, niin näyttää hyvältä. Vittu, kiitos oikeesti tästä supportista. Te ootte kyllä niin paras community, mä rakastan teitä kaikkia. Mä vähän pujottelen täältä välistä, kato tämmöstä, niin tästä tulee ihan kiva. Älkää, ei se tällaisena näytä vielä miltään, mutta sit kun tähän tulee näitä muita asioita, niin tästä tulee ihan hyvä. Wow, hei. Joo, tuo vähän kontrastia tähän. Vähän syvyyttä. Se nyt ei näy teille, kun tässä ei tarvitsisi valoa teillä, mutta... Ihan vitu hieno. Haluan samanlaisen. Vittu, eikä siihen vielä kaikki. Kattokaa mikä täällä on. Wow! Pääsiks et voit vihdoin koskettaa ruohoa. On. Joo, tää tulee näyttää ihan peru hyvältä. Trust the process, man. Trust the process. Ei vittu, mä reveen ton koukun irti seinästä. No! Jumalauta, kyllä se Klusmu osaa.